diakoniatyössä, kun me tavataan ihmisiä, niin puhutaan semmoisesta sanasta kuin kohtaaminen, että ihmiset kohdataan. Usein se on vähän niin kuin tässäkin, että etsitään joku rauhallinen paikka istua ja jutella rauhassa. Ajattelen, että hyvässä kohtaamisessa voi olla avoin sillä, mitä toisella on mielessään. Lähteä avoimesti kuuntelemaan sitä, että mikä toisen tarina on. Ja kohtaamisessa ei lähetä siitä, että on joku tietty ongelma, jonka pohjalta lähdetään jotenkin jonkun kaavan mukaan käsittelemään asioita. Että jotenkin diakonian sielunhoidollisessa kohtaamisessa on tärkeää kuunteleminen ja tilan antaminen ja sitten se arvostus. Mm. Että on asia mikä tahansa ja jokainen ihminen on arvostettava. On ollut jotenkin avartavaa huomata, miten monet ihmiset turvautuu Jumalaan. Et kun ajattelee sitä, että diakoniatyössä me kohdataan tosi monenlaisia ihmisiä asioineen. On ihmissuhdeasioita ja on taloudellisia ongelmia, terveysongelmia, kaltoinkohtelua ja kaikkea mahdollista. Ja sitten päihdeongelmat liittyy monilla siihen elämänkuvaan. Niin aina silloin tällöin kysyn niin kuin ihmisiltä, että saako rukoilla hänen kanssaan tai hänen puolestaan. Ja vastaus on useimmiten myöntävä. Ja jotenkin se on niin kuin avaavaa tajuta, miten Jumalaan turvaudutaan usein. Jotenkin nämä ihmiset, moni pitää itsensä sellaisena, että ei ole riittävän hyvä tai vahva, koska on ongelmia. Et jotenkin se niin kuin kohtaamisessa tilan antaminen liittyy minusta siihenkin, että karistellaan tällaista käsitystä pois, että täytyisi olla jonkinlainen tullakseen kohtaamaan Jeesusta. Mm. Et se on jotain sellaista tosi syvää, mitä on työssäni kohdannut. Usein huomaan, että jos asiakkaan kanssa rukoillaan, niin saatan kiittää siitä hetkestä, että ollaan saatu yhdessä olla siinä ja Jumalakin on läsnä. Jotenkin siinä rukoillessa ei tarvitse arvottaa eikä katsoa mitään titteleitä tai asemia, vaan että saadaan olla vain kaksi ihmistä Jumalan edessä. Ja se on ihan riittävää. Voi olla tosi kauniita hetkiä mun mielestä.